Missä murmelu? Täällä murmelu! Surprise! Ei! Oh. Mä säikähin mun facecamissa mun varjo. Joo, jos tää vähän vakaampi olisi nyt, kun mä hostasin tän peli. Hyvä, let's go. Let's go Power Rangers. Missä sä oot? Ai saakeli, kun mä et huomannut ollenkaan. Toiletissa ei oo mitään. Ei. Ei, ei. Oh my god, me meni kiinni! Se on vessassa. Oi, meillä on kirjoitusta. Mitä se sanoo? Die, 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 die. Hei, täällä on Mikosta vettä. Oi. Jää. Mitä hän hakee? Joo, hyvä. Mistä? Oh. Kuulitko sä jotain? Mä kuulin ään. Joo, mä kans. Mä kuulin suhahduksen. Oi nyt tulee. Oh. Kuulin suhahduksen. Oh, se on tossa. Ei oo toden. On. Auno täällä! Äkkiä pois! Mä säikähin mun Ei! Oh. Mä säikähin mun facecamissa mun varjo. Äkkiä pois. Miksi mä voin juosta nopeepa? No niin, nyt mä vedän tuon. Tollain menee. Ei. Mitä mä tein? Ei ihan mennyt. Mitä? Oi, sinne meni. Only responding to people who are alone. Okei. Minne? Missä leipoo mulla palaa? Käpy! Gumitus. Ui. Joo, tämähän onkin ihan turha tää UV-valo. Mitä kykkäsi toispäin? Aa, sä heittelet sun glowstickiin. Joo, eihän tää valase yhtään mitään oikeesta. Sulla on kaikki mukana. Jaa! Täällä on Pimiä. Pimiä. On hänellä. Täällä on vappu Pimiä. Mitä näin haluaa? Martinez mikä? Mä en muistanut sen nimeä. Thomas Martinez. Are you here? Thomas. Are you here? Thomas, oletko täällä? Thomas Martinez, oletko täällä? Kuinka vanha olet? 4 astetta tässä nurkassa. Sain vastauksen. Sait vastauksen? Joo. Kyllä. Onko se tässä huoneessa? Kyllä. Kuulostaa siltä. Joo, täällä autotallissa on selkeästi 13 astetta. Tässä nurkassa on 4. Joo. Mä laitoin kameran siihen, eli siis videokameran. Me voidaan mennä katsoa autosta ja hakea samalla lisää tavaraa. Esimerkiksi kirja. Mä varmaan joudan laittaa sen tohon mikä toi on, pianon pää. Joo, se olisi varmaan paremmin paikka. Mä käyn katsomassa, että onko se sittenkin kellarissa se. Ei oo kellarissa, täällä on lämmin. Mä menen takas tonne kylmään nurkkaan. 3. Vitsi, kun sä säikäytit mut, kun mä en nähny sua, sit mä kuulen vaan piip! Mä täällä pelkään tätä Kuunteleks sä tomppaa? Mä kuuntelen sua. Mä en laittanut kameraa käyntiin, voi hyvin. Voi hitsi. Voi itse. Mä käyn laittamassa kameran. Menikö kamera päälle? Joo, kamera meni päälle. Ei näy mitään. Näkyykö mitään? Ei näy. Jotain ihme pölyhiukkasia. Olisiko noin 6 torpeja? Saattaa muuten hyvinkin olla. Mä tuun sinne. Jotain sinne leijaili.
vähän aika sitten, mutta nyt ne ei enää näy. Eli ne saattais olla sitten Ghost Orbeen. Haluatko sä mennä sinne? Joo, no mä voin käydä. Mä kirjaan journalisille. Okei, se vastas Spirit Boxiin ainakin. Näitkö kun toi screeni vilkku? Mulla oli just silloin journali auki. Nyt tuli tommosia. Olisiko noin? Orbeja, noin. Noin, joo. Okei, aavepallo. Wow! Aavepallo, wow! Spirit Boxi. Nyt jos kirjassa on jotain, niin sitten se on... Se vastasi Spirit Boxiin. Mm. Me nähtiin orbeja. Freezing Temperatures tai Ghost Boxi. Se vastasi kirja. Mikä tää valotikku on? Se oli se UV-valo. Se, mikä ei jätä paljon valoa. Fingerprinttejä saa näillä. Joo. Joo, nice. Mennäänpä katsomaan, löytyykö sieltä fingerprinttejä. Kummitus tämä metsästä. Kummitus, kummitus. Tahdon saada pienen ja pelkään ihan kauheasti. Pelkään ihan kauheasti. Oh, rappusista. Pelkään ihan rappusista tuli tölkki justiinsa. Rappusista tuli tölkki alas. Tai jotain ainakin tuli alas. Kuulin äänen. Mikä? Roopeeta. Ei oo mitään siellä. Kummituksen mä näin, kummituksen. Oi. Mä sain sydänkohtauksen, mä menen ulos täältä, heippaa! Lukittu, joo se metsästää. Äkkiä piiloo. Tossa! Se on ihan vieressä. Juokse. Run. Kuolin. Kuolit. Rumme. Mä kuolin. Sä näytät tossa olevan. Rumpi boy! You are the next! Oh, no. I'm so scared! I'm so scared! Jumalauta, mä kuolin! Pääsin pako. Okei. Mikäs se nyt voisi olla? Kylpakkanen. Elikkä Spirit Box aavepallo pakkanen. Eli se on meer. Okei. Mut tarkoittaa sen sitä, että mä en saa rahaa. Pitäis sun jotain saada. Joo. Mitä? Se oli Jenni. Miten? Charles Taylor. Yes. Vastaa kaikille. Charles. Am I? Kyllä on, kyllä on. Tää on... Lastenhuone jo. Lastenhuone. Hello Nancy. Nancy, Nancy. Jätetäs kirjaa tuohon. Nyt tää avautuu ovi. Tää. Vai avasitko sä? Mä avasin. Siinä senkin. Täällä on tosi kylmää. Missä ne kirjaa? Mä jätin sen lastenhuoneeseen.
Joo, mä käyn hakemaan. Mä pelkään. Täällä on miinus 11. Okei. Okay. Miinus... Se on tää huone. Joo, mäkin näen höyryä. Mä käyn hakemaan videokamera. Okei, okay, hain videokamera. Sitten laitetaan se vaikka tuonne. Tuohon jonnekin. Tai yeah. Pitäskö meidän sitten laittaa vaikka Ghostbox tulemaan? Käyks mä hakemassa sen? Joo, vaikka. Okei. Okay. Kameran pitäisi olla päällä. No, mutta käydään hakemaan. Valot vilkku. Mä huomasin, mä unohdin samalla näppäimistä äkkiä pakoon täältä mä tuun kanssa. Katso taas kameraa. Ai, valot unohtu päällä. Joo. On mulla kello. Mä en voi kestää sekuntikellon tikitystä saada. Mä en tykkää yhtään tästä tikitystä. Joo, mä otin UV-lampun niin. Oh no, 20 sekuntia se suuttuu meille. Okei. Okay. Mikä sen nimi oli? Charles Taylor. Joo, ja pakkasta oli. Kirjassa ei mitään. Oh! Jaa, sä sammut. Joo, sori. Charles Taylor. Okay. Charles Taylor. Joo, täällä on tosi kylmä. Are you here? Yeah. Four. Kuulu. Is anyone here? Are you angry? Se sana die. Die. Niin kirja sanoi tai. Charles Taylor. Are you angry? Death. Death. Valot vilkkuu keittiössä ainakin. How did you die? Rummi boy. Yes. Yes. Mio pelottaa. Pelottaa. Tuliko sinne kirjaan mitään? Sä seisot sen päällä. Ei oo kyllä mitään, joo. Joo. Onko se aina noin likainen? On se kai aina noin likainen. Mennäänpäs kattavan kameraa Okei. Okay. No niin, näytäs nyt niitä orbeja. Oh, mä näin. Tuli ghost orbeja. Joo, mä en nähnyt aika mitään dirty wateria, kun kävin keittiössä. Voi olla vessassa kanssa. Eli se saattaisi olla mare kai. Se voi olla Wraith, mare tai demon. Kato, vois katsoa, jos tuolla talossa löytyy Ouija boardi. Joo. Sä kävelet taas tyhjän päällä. Ehkä mä oon se kommitus.